Pensaan koon mukaan säädettävä marjapensastuki on helppo koota. Asentamiseen tarvitset vasaran, puupalikan, rautakangen sekä sahan, mikäli haluat kehikosta pienemmän. Vatupassi on myös erinomainen lisäapu. Marjapensastuki koostuu 4 pystytolpasta ja 4 poikkipuolasta. Jos tuki tulee uudelle pensaalle, aloita kaivamalla kuoppa ja istuttamalla pensas paikoilleen. Määritä pystytolppien paikat poikkipuolia apuna käyttäen. Aseta puolat ristiin ja pystytä tolpat maahan leikkauskohtiin. Huomioi reikien suunnat. Alemmat reijät ovat toisissa nähden vastakkain, vastaavasti ylemmät reijät ovat toisissa nähden vastakkain. Työnnä poikkipuolet pystytolppien reijistä läpi ja lukitse kääntämällä viistottuja puolia niin, että viiste jää piiloon. Lyö pensastuki maahan lopullisen syvyytensä. Lyö tolppia vuorotellen, jotta nurkkaliitokset eivät väänny. Nyt marjapensastukesi on valmis. Viimeistele istutusalue Kekkilä koristekatteella. Lisätietoja löydät Kekkilän sivustolta osoitteesta www.kekkila.fi.